No niin, ja tervetuloa kurkistamaan tänne gyrokopterin ohjaamoon. Tässä Magnigyrossa, niin kuin monessa gyrokopterissa, on 2 paikkaa. Laitetta voi lentää kummaltakin puolelta. Kummallakin puolella on polkimet ja ohjaussauva, eli soveltuu hyvin myös koulutuskäyttöön. Joissain gyrokopterin malleissa istutaan peräkkäin, mutta tämä Magnigyro on rakentunut niin, että ollaan näin vierekkäin, mikä on sitten koulutuksen kannalta vielä parempi kuin tämmöinen perättäin istuttava malli. Jos on harrastanut ilmailua, purjelentoa, ultrakevyttä, moottorilentoa, niin moni mittari, mitä täällä käytetään, niin nämä on hyvin tuttuja sieltä lentokonemaailmasta. Meillä on ilmanopeusmittari, joka ei kerro maanopeutta, vaan tähän kappaleeseen, tähän kopteriin kohdistuvaa ilmanopeutta, mikä tietenkin vaihtelee sen mukaan myös, onko meillä vastatuulta, onko meillä myötätuulta. Sitten meillä on korkeusmittari, erittäin tärkeä lentämisessä, osataan porrastaa itsemme suhteessa toisiin. Varjometri, joka kertoo, kuinka paljon me minuutissa noustaan tai lasketaan. Pystytään päättelemään siitä, että tarviiko lisätä tehoa, jos halutaan nousta, tai sitten ottaa tehoa pois, jos meinaa olla liikaa nousua. Sitten meillä löytyy ilmailuradio. Voidaan puhua muiden ilmailusten ja lennonjohdon kanssa siellä, missä semmoinen on. Ja transponderi, millä sitten meidät näkee aluelennonjohto. Ja sitten nuo isommat lentokoneet, niin niissä on myös varoitusjärjestelmä, millä näkee ilma-aluksen, jolla on tämmöinen transponderi käytössä. Täällä on Flydat, tuon Rotaxin moottorin infonäyttö. Nähdään öljyn paineet, öljyn lämpötilat, jäähdytysnesteen lämpötilat, mitkä on olennaisia moottorin käytön kannalta. Niin kaikki se data tulee koneen pyöriessä tähän näytölle. Polttoainemittari on tuolla ja polttoainepainemmittari löytyy tuolta. Sitten on erilaisia varoitusvaloja. Muun muassa, jos tuo roottorijarru on päällä, sille on tuolla oma merkki. Sitten meillä on opiskelijavalo, jos polttoaine on vähissä, se palaa täällä, akun jännitteet, onko ovet kiinni, auki, sille löytyy muun muassa omat merkit. Sitten täällä on mielenkiintoinen varoitusvalo trim, eli trimmi. Ja trimmi kertoo siitä, että missä tasossa meillä on tuo meidän päälapa. Silloin kun tehdään lentoon lähtö, niin trimmi on aina edessä ja se nähdään tältä vihreällä valolla. Sitten meillä on sulaketaulut, jarrut, aivan normaali kaasu tuolle moottorille. Ja täältä löytyy sitten vielä pääkytkin ja sitten moottorin sytytyspiirin, 2 sytytyspiirin kytkin, polttoainepumput, laskeutumisvalot, stropot, sulakkeet. Sitten ohjaussauva, polkimet, niin kuin lentokoneessakin. Ja täällä on mielenkiintoinen kahva sitten erottaa gyrokopterin lentokoneesta. Eli tämä kahvalla se taika tapahtuu, kun me ollaan tuolla kiitotien päässä. Eli vedetään jarru päälle kiitotien päässä, moottori käy matalilla kierroksilla, puristetaan tästä kahvasta, niin silloin tuolta Rotaxin moottorilta otetaan energiaa tuonne päälavoille ja saadaan ne päälavat pyörimään. Puhutaan esipyörityksestä. Se, että me voidaan lähteä lentoon, niin me tarvitaan se pyörivä liike tuonne lavastolle. Pyöritetään tiettyyn nopeuteen ja me nähdään se lavaston nopeus tästä nopeusmittarista. Ja päästetään irti tämä esipyöritys, avataan jarru, lisätään kaasua. Kopteri lähtee rullaan kiitotietä pitkin. Ja me pidetään sauvaa taaksepäin vedettynä, eli kohtauskulma on vahvasti positiivinen. Ja niin kuin tuulimylly, tuo lavasto, mihin sillä hetkellä ei enää kun kopteri liikkuu kiitotietä pitkin, ajeta energiaa, niin vauhti kiihtyy, tuo pyörimisvauhti ja tulee nostetta ja me noustaan taivaalle. Tässä ehkä se suuri ero lentokoneeseen. Lentolähdössä lentokoneessa seurataan nopeusmittaria, tiettyä nopeutta, millä siipi alkaa kantamaan. Tässä gyrokopterissa nopeudella ei ole merkitystä, vaan katsotaan tuota roottorin kierroslukunopeutta. Siellä pitää olla tarpeeksi kierroksia, että se kantaa ja pyörivä siipi. Ja siinä on semmoinen yksi niin kuin hyvin merkityksinen ero. Kun nopeusmittaria katsotaan, niin lentokoneessahan täällä on punaisia alueita, keltaisia, vihreitä alueita. Meillä niitä ei ole. Tänne meillä on yksi punainen, mikä on niin kuin, maksiminopeus, mitä ei tule ylittää. Ja tämä muuten täällä näin hitaalla nopeuksella meillä ei ole mitään punaista, koska gyrokopteri ei pysty sakkaamaan. Lentokoneessa kun nopeus tippuu tänne 80
7-60 alle, niin vaikka olisi laivat päällä, niin kone on hyvin herkästi lähellä sakkausnopeutta. Tässä kun on pyörivä siipi, meillä on lavat, niin pystytään olemaan paikallaan niin, että ilmanopeus on nollassa ja kopteri vaan hitaasti alkaa vajoamaan alaspäin, mutta mitään sakkamisefektiä, mikä lentokoneessa tulee, niin sitä ei tapahdu. Ja sen takia meillä myös mittaristossa ei ole täällä hitailla nopeuksilla mitään punaista aluetta, minne nopeus ei saisi ilmassa laskea. Yleensä matkalentonopeus on semmoista 120-130 tuulesta riippuen myös. Meillä on kova vastatuuli, niin mittarihan näyttää enemmän kuin meidän todellinen maanopeus on. Ja sitten taas jos tuuli tulee meidän takaa, se antaa meille lisää maanopeutta, mutta se ei näy tässä nopeusmittarissa, koska tämä nopeusmittari mittaa meidän ilmanopeutta, ei maanopeutta. Siihen tarvitaan sitten GPS-laite, että pystytään vaikka kännykän applikaatiolla katsoa, että mikä on todellinen se matkan etenemisnopeus siellä suhteessa maahan. Tässä päällisin puolin nopea katsaus tänne kabiinin puolelle ja ehkä semmoisia pääeroavaisuuksia, mitä gyrokopterissa on suhteessa vaikka ultrakevyeseen lentokoneeseen. Paljon on samaa, mutta sitten on myös niitä poikkeamia, mitkä tulee siitä, että meillä ei ole siipiä ja me ei sakata, vaan meillä on pyörivä lavasto. Paljon monta minuuttia.